Tervetuloa Turvattisen harjoituksiin katsomaan. Miekka. Missä miekka? Synkronisoida itsemme tiedon kanssa. Pyydän lupaa tiedon kanssa synkronisointiin. Synkronisointilupa myönnetty. Odotan ohjeita. Lyö pää. Pyörä ympyrä. Sinut on synkronisoitu. Mitä sitten? Lyö vähän. Ole heittämättä miekalla. Ole heittämättä miekalla. Minä puhun koko ajan tiedon ja omia ajatuksia. Ette tiedä, kuka johtaa joukkoja kuitenkaan. Mitä pautte touhun? Vai älkää kertoko? Mitä hyvää olette tehnyt? Sitten niistä saatte puhua. Tepputa punnalussa. Monta? 10 vaan. 10 purpeet. Se vaan riittää. Potkunokkeella. Muljetetaan paikallisesti. Minä se muljeta. Nikan paikalleen selässä. Siitä lähtee. Mitä suojellaan? Suojelat pää, nenä, silmät, suu, leuka. Missä asennossa pidetään käsi? Tää on hyvä asento. Tälleen. Korviin saattaa osumia. Puu, keppi. Pitkä vai lyhyt? Pitkä. Muistakaa aina suojella sit, jos harjoittelette johonkin keppien tai miekan kanssa. Muutenkin hyvä pitää suojella se. Silmät ei siellä ole yhtään virhettä. Puhkeavat helposti. Ja jos tulee joku antaa vaikka turvasumuttamassa, niin ei oikein onnistu. Tai kaasusta tai jostain. No niin kertokaa nyt mitä pahaa olette tehnyt. Vai älä kertokaan. Niinhän se onkin. No perkele. Pamppu. Kummakin pamppu. Pyörätään aina. Ei oikein onnistu. Hankala. Tää on pyörätys. Pyörätä vastustaa aina oikeaan suuntaan. Muistakaa, jos tuolla tappelutilanteessa pitää mennä naista auttamaan, niin pyörätä vastustaa oikeaan suuntaan. Juoksitte karkuun sitä, jos se johonkin kippuu, niin painovoimalla suojataan Jumalan tai esimerkiksi yläkohtaansa. Jos se on toimioppisia. Ikinä pitäisi joutua mihinkään taisteluun. Mutta jos naista hakataan, niin silloin pitää mennä auttaa lujaa. Ja halutaan kunnolla selkää, jos naista hakataan. Naisia ei saa hakata. Jumala ampuu tuomioon niin, että tuntuu. Joutuu vittu semmoiseen paineeseen, että tietää tehneensä jotain väärin. Se on vittu naista mennyt hakkaamaan.
alkaa kiinsignaali. Semmosia signaaleja, että sit kun on oikein järjestelmätyötäkin, niin ampuu signaali, stop-signaali, loppuu tekeminen lyhyen. Ja kill-signaali on semmoinen varoitus, että silloin kannattaa lopettaa kaikki syntyminen. Nää on niin signaalijuttu, mutta mitä pahoja te ootte tehnyt? Älä kertokaan. Ei saa tehdä mitään pahoja, pitää koko ajan kuunnella tietoa, mitä tieto tietää koko ajan, mitä sä ajattelet. Niin kyselette vaan puhut ääneen tietoa, niin kuin minäkin nyt. Mitä tieto haluaa sanoa teille? Te ootte hyvä porukka, jos te seuraatte mua. Kuulisitte, te ootte hyvä porukka, älä syntikö toiseen. Olkaa aina askeleen edellä vihollisen joukkoon. Pitäkää matala profiili, älkää esittäkö liikaa. Älkää liikkuko missään vaarana paikkaa, ei täällä kannata liikkua. Syntilä on paha paikka. Ja pitää käyttää koko ajan mallikkaasti. Mustalainen ampuu herkässä. No ei vain. Mikä mustalainen? Mustalaisen määrit on pimeitä töitä tekee Jumala tälle. On katsokaa tummat, kaaleet, haaleet, vaaleet sekä mustat mustalaiset ja punaiset mustalaiset. Mä oon valkea. Mä oon imitoin niinku Manne. Mä oon oppinut imitoimaan, eiks te näe? Tai kuulee. Puhun tarinaa. Sitä näin juuri. Sitten kun oikein siittiöpankki täynnä ja pitäisi jonnekin tärättää siittiölasti, niin menette lähimpää näreikkö ja ammutte sen lastin sinne näreikön juureen. Ja jos näreikkö vetää lanaa, niin saatte moti halkoja, niin se on semmoinen juttu. Mut siittiöillä niiden kanssa ei leikitä. Ajatuksenlukija siittiöt on ydinkäsi. Ne saatana räjähtää koko paikassa. Se ite joutuu ongelmiin vaan. Niistä kannattaa kysyä, mitä niiden kanssa. Ihmeellä. Kynsien kautta kyselkää tietoa. Mä kysyn nyt kynsien kautta. Mitä? Kynsien kautta siis suojella itseämme läheisimme. Nyt mä mietin, miten mä suojan. Tää kynsien puusuojelu. Keskityn harjoituksiin. Oho, okei. Okay. Niin, kynnet ei puhu perkele. Keskityn harjoituksiin. Ainakin nuntsin kanssa pitää olla ihan auki. Se on suojella sit päällä liian vaarallinen juttu ilman suojella se. Nuntsa, heitä, älä heitäkään. Heitä, älä heitäkään. Heitä, potkaise. Heitä, älä heitä. Hyökkää kimppuu, älä hyökkää kimppuu. Ei kimppuu. Karkuun saatana luja. Ei te kukaan saa. Semmoista längisäädä juoksee kaikki nauraa. Mulla on längisäädä, mitäpä teet? Me on täydellinen. Kukaan ei ole täydellinen. Mie on aina. Niinhän se on. Silmät tummat niin kuin syksyinen yötkö rauhaa leisua. Pikajuna Meksikon. Ja sit potkunyrkkailu. Rahmakaa hapkinoo. Aitaita. Potkunyrkkailu. Tää video on päättynyt. Kiitos kaikille katsojille, käyttäytykää kunnioikkaasti, muistakaa oma kunnia ja perheen kunnia, älkääkö mitään virheitä, käyttäkää tietoa, käyttäkää Jumalaa, käyttäkää kynsiänne, me ollaan lohikärmen lapsia, tää pitää käyttäytyä oikein, täällä ei saa syödä mitä tahansa, vain vegaania, puuroa, perunaa ja monivitamiinia ja muuta ei oikeasti tarvitakaan. Siinä on pähkinöitä ja sieltä keho sietää pähkinöitä ja niitä. Omenoita pitää syödä lapsessa, niin kasvaa 150 kiloiseksi. Ja muutenkin hedelmät kasvattaa ajatus juoksee paremmin ja jouhevammin ja tulee oikeanlaista tietoa ja tälleen. No niin. Kunnes jälleen kohtaamme.